Noin 15 vuotta sitten muutettiin Helsingistä tänne Ryttylään ja ostettiin tämä talo ja tähän kuuluu 14 hehtaaria maata ja puolet on maanviljelysmaata ja puolet metsää. Mulla on tärkeintä se, että metsä pysyy metsänä koko ajan. Myös se virkistyskäyttömahdollisuus, että se voi hiihtää ja juosta ja kävellä ja sienestää ja niin edelleen. Minä olen pidemmän aikaa katsonut, että tämä toinen metsä oli vähän vanhaa se puusto ja se kaipasi vähän harvennusta, mutta se sitten jäi, kunnes naapuri hakkasi metsän ihan kokonaan alas ja silloin tuli ajankohtaiseksi, että täytyy vähän harventaa tätä munkin metsää ja silloin mä rupesin etsimään vaihtoehtoa ja löysin Innoforin sen vuoksi, koska mä halusin, että siinä kaadetaan vain osa puustosta. Tosi iloinen siitä, että mua kuunneltiin ja nyt metsä on edelleen metsän näköinen ja siellä voi käydä sienestämässä ja lenkillä ja siinä pääsee valoa ja se ei ole enää niin synkkä ja nyt se oikein näkee, kuinka puut pääsee sen yli kasvamaan.